Moro! Tänään skuuttausta ja käykää seuraamassa Rompsua. Joo, hyvä kanava on. Rompsu on hyvä kanava. Siinä lähtee. Otin vaan. Jos on. Front scoot. Come on. Hey. Oi vittu. On break. Oh. We're back with the transfer. Today we got a big one. I heard James Stewart actually did this back in the day. The cameras just were not on at the time, but we're gonna miss the landing. Holy! Oi, tommonen. Front scoot. Oi. Olisiko? Tupla tein. Tupla tein melkein. Tupla tein. Iskot lähti. Phoebe Olsman. No, footer toteil. Ei halua. Scoot niin helppo. Mä teen muuten ääksupi. Eiku, nyt yhtäkkiä tähän. No footerko teille helppo. Martfit. Menkää seuraava viestää Rompsukolla. Jos ette tunnit, te ootte kuolleita ennen. No. Sitten kun kesällä loppuu, te ette ole enää elossa. No vitsi. Mutta käykää tilassa. Ei ole pakko. Käykää. Joo. Unbreak. Vielä nopeasti. Muistakaa käydä seuraamassa Jopsu 483 kanavaa. Nyt video loppuu. Moikka. Mennään vielä ottaa pikkupelit tosta. Otan vaikka tuon. Sitten otetaan Suomi vastaan joku. Ei. Tulee eri videoina. Mun menee itsekin olla tällaista.
Sama meni Ietaan. Otetaan vaikka Suomi. Nyt taas sellainen jalkapallopeli, että vaikka sen jutun, voi laittaa vaikka Finnish ja Viro. Noniin, nyt. Otetaan Suomi vastaan Kypros. Oi, Suomi! Oi, Suomi teki maali. Ja jos muuten ihmettelette, miksi tänään ei tulekaan liveä, niin siinä on pikku ongelma, niin me voidaan tehdä liveä vasta joku 5 viikon päästä. Ei. Hitto. Ei Kypros on tehnyt maalle. Suomi tehnyt. Mut eikä Voidetaanko vaikka Islantiin? meidän pitää ottaa uusi peli, koska 1-1. Sieltä uusi peli. Ja jos te kuulette vähän jotain outoa juttua, niin mä katson vähän syösiä välissä. Joo, te voitte kovasti, niin tää on tehty vielä nopeasti. Ei itse. Suomella maali oli liian. What a goal! Yes! Suomi teki maali. Hyvä Suomi teki maali. Onko taas 1-1? Ei kai. Onko oikeasti? Jos voisi auttaa vähän vielä. Ottaa iso vuosi. What a goal! Kypros just teki! No, tässä oli tämä video. Niin kiitos kun katsoitte. Nähdään seuraavan videon parissa. Se on hei!